Terve vaan kaikille Tinkin kanavan katsojille ja tervetuloa seuraamaan Ralli Velogia Rantaralliin 2024. Syy siihen, miksi Ralli Velogia ei ole ihan hetkeen tullut, niin on se, että A. opiskelin, kurssit muuten valmistu, eli mä oon viittavaille valmis ammattikorkeakoulun kandi e-sports bisneksestä, eli olin Kajaanin ammattikorkeakoulussa 3,5 vuotta lukemassa e-sports bisnestä englanniksi, muuten koko koulu. Meillä oli yksi ainoa kurssi 32 vai kuinka monta kurssia niitä nyt olikaan, niin yksi ainoa kurssi oli suomen kielellä, kaikki muut englanniksi, koska luokkakavereista taisi olla yli 65% ulkomaalaisia. Joten siellä jopa meikäläinenkin oppi tuon Rally Englishin aika hyvin. Tai siis onhan mä nyt englannin jotenkuten osannut aina, mutta sitä tuli käytettyä pikkasen enemmän mitä normaalisti. Mutta joo, toinen syy siihen, miksi Rally Velogia ei ole tullut, niin on se, että se on aika hemmetin työlästä kuitenkin tehdä tommonen Velogi-video. Siinä on kaikki kuvaamiset, totta kai. Ei riitä pelkästään, että sä menet sinne rallia kuvaat penkalta pari-kolme ohimenevää autoa. Siinä pitää olla sellaista pientä ideaa, että lähdetään paikasta A ja mennään paikkaan B. Ja siellä paikassa B sitten kuvataan niitä ralliautoja. Ja sitten ehkä jotain haastatteluita tai tommattia tai sitten muuten vaan höpinää kameralle tällainen, niin kuin nyt tapahtuu tässä. Minä höpisen teille siellä ruudun toisella puolella. Niin, se on aika työlästä ja sitten kaikki editoinnit on muuten sitten aika työlästä hommaa sekin ja on varmaan aika hyttynen pistänyt tänne korvan taakse. Kutittaa niin pirusti ja siellä vähän niinku sattuu siihen. Joo, editointi on aika työlästä kuitenkin. Sitä ei tee ihan sillä lailla niinku tolla lailla sormia napsauttamalla. Mutta nyt lähdetään kuitenkin tonne sitten Vehmaa ja Mynämäen suuntaa. Rantaralli. Reitti siis kiertää Vehmaa ja Mynämäen suunnassa, jos mä nyt oikein muistan ton, mitä olen reittitietoja kuullut, niin siellä suunnalla samoja vanhoja pätkiä, mitä siellä suunnalla yleensä on ajeltu, ja en muista nyt ulkoa, että oliko siellä sitten jotain ihan uuttakin pätkää mukana, mutta eipä siinä. Eli alkuun tuosta mun simulaattoriakkaralta tuo mun reppu mukaan sitten on the road. Hätäs katto.
ykköspätkää katseltu, melkein kaikki autot jo. Onhan tää ralli nyt penkalta käsin ihan hauska. Joo, täällä pölyää ja... Kivisade on ollut kyllä melkoinen tässä, pikkasen tällä loivassa ulkokurvin puolella ollaan loivassa mutkassa ja paiskasee varsinkin noita M3 pemareita aika mukavaa liiperoiseen, niin olemme syöneet soraa aamupalaksi. Mutta mikäs meillä on suunnitelmat tästä eteenpäin? Meidän täytyy sinne vitosen alkupäähän koittaa sitten lähteä katsomaan. Semmonen rallipäivä. Ollaan nyt turvallisesti kotimatkalla. Ensimmäinen 6 kilometriä ehkä tultu tuolta vitosen alkupäästä. Oltiin seuraamassa sitä Lemmintiellä tuttua oikeeta sitten alkupäästä. Eihän se nyt Pinruus ja Joonaksen spinnin lisäksi tarjonnut kyllä mitään. Sen ihmeen. Pari liippiä oli ihan hyvä. Tekniikka kun ei toimi, meillä jostain syystä nyt GoPro 58 pinnan akullaan sanoi, että miet. Eli ei jostain syystä nyt vaan ei jaksa kuvailla, joten GoPro 9 kastuneena ei sitten tykännyt toimia ollenkaan, joten tässä nyt sitten loppulätinät ja tuloksia hieman. Eli F-Cupin nuotti yleiskilpailuvoittoon ajoi Markus Hellström, onnittelut Markukselle. Luokassa 3 hän kilpaili BMW M3:lla. Luokka 1:n voittoon nuottipuolella Jorvala Juuso. Onnittelut Juusalle. Ja luokka 2:n voittoon Samuli Nevä ja Samulille myös onnittelut. Pimeä luokkalaiset F-Cupin yleisissä. Luokka 4 voittoon ja samalla F-Cupin pimeiden yleiskilpailuvoittoon kainuulaisen Eetu Starletilla. Onnittelut Eetulle. Luokka 5:ssä Nikon Jousi voittajana ja luokka 6:ssä Sami Rokka. Senioreiden nuottiluokan puolella kävikin sitten oikein huolellisesti katoa. Ainoana kilpailijana tuosta luokasta maaliin selviytyi Muhosen Reijo. F-Cupin seniorit pimeän luokan puolella voittoon Mika Korhonen. F-Cupin junnukupin puolella yleiskilpailu voittoon ja samalla luokka 9 voittoon Eetu Suokas. Luokka 10 voittoon ajoi Timo Viitanen ja luokka 11 sen voittajana Tomi Hämäläinen. Nelivetokupin puolella voitto lipsahti tuonne etelänaapuriin Viroon Kaspar Kasarille. V1600 kupin puolella voittajana maaliin Nuutti Korhonen. Onnittelut Nuutille.
Ja vielä yksi luokka nuorten Cup V1600 ja siellä voittoon Veikka Koskinen Toyota Auriksella. Onnittelut. Tässä olikin sitten tämänkertainen V-logi. Kiitoksia kun seurasitte, painakaahan yläpeukkua ja kanavaa tilaukseen, se on morjesta.